Tervetuloa tänne Helsingin yliopiston leikillisen oppimisen keskukseen. Mä oon Jonna Kangas, yliopiston lehtorina toimin täällä ja työskentelen paljon pienten lasten matemaattisen oppimisen kanssa, tutkivan oppimisen kanssa ja erityisesti leikin ja osallisuuden ilmiökenttien parissa. Ja tänään me ollaan tultu tutustumaan siihen, että mitä on teknovärkkäily erityisesti sitten ihan päiväkodin pienimpien kanssa. Teknovärkkäilyllä voidaan yleisesti ajatellen tarkoitettavan semmoista toimintaa, missä yhdessä lapsen kanssa ja lasten kanssa päiväkotiryhmässä tutkitaan meidän ympäristöä, jossa teknologia ja tekniikka on ihan varmasti joka paikassa ja Suomessa arkea. Ihmetellään niitä tekniikkaan ja teknologiaan liittyviä ympäristön seikkoja ja asioita, mutta sitten myös lasten kanssa yhdessä lähdetään luomaan, rakentelemaan, kokeilemaan, kehittämään, ylipäätään leikkimään niiden asioiden, esineiden ja ilmiöiden kanssa. Mä oon itse valmistunut varhaiskasvatuksen opettajaksi noin 15 vuotta sitten ja silloin mä menin ensimmäiseen työpaikkaan ja alle 3-vuotiaiden ryhmään ja siihen aikaan mediakasvatus oli kova sana Suomessa. Ja ensimmäinen asia, mitä mä halusin tehdä ryhmän kanssa, niin mä pyysin johtajalta lupaa, että saanko mä tehdä tämmöisen mediakasvatus- ja värkkäilyprojektin. Ja johtaja sanoi, että no et, kun ei ne osaa vielä. Että eikö nämä kaikki materiaalit ole tarkoitettu eskareille? Että pitää osata pitää kynää kädessä ja pitää osata käynnistää tietokone. Silloin toki mistään tableteista nyt ei vielä tiedettykään. Pitää osata käyttää ruuvimeisseliä ennen kuin voi ruveta värkkäilemään. No, mä olin hirveän itsepäinen opettaja. Mä olin sille, että no saanko nyt kuitenkin lähteä kokeilemaan. Ja no joo, mutta älä sit tuu itkemään, kun menee pieleen. Musta oli ihan hauska kommentti. Ja mitä me tehtiin, me pyydettiin yhdeltä lapsen vanhemmalta vanha rikkinäinen tietokone, semmoinen ihan perinteinen tietokone, joka oli laatikossa pöydän alla, joka ei siis varsinaisesti käynnistynyt enää, mutta se mikä siinä oli kivaa, niin siinä toimi LED-lamppu. Eli kun lapset painoi nappia, niin LED-lamppu vaihtui vihreäksi ja sitten se painoi uudestaan, niin sitten se vaihtui punaiseksi. Ja mitä me tehtiin, me purettiin se koko laatikko. Voi että sieltä löytyi mielenkiintoisia tosi värikkäitä johtoja, asioita, joita pystyi puhaltamalla pyörittämään. Mullekin selvisi siis myöhemmin, että ne on niitä jäähdyttimiä, mitkä siellä koneen sisällä pyörii. Ainoa mitä mä tein, niin mä luin sen verran ohjekirjaa, että mä katsoin, että onko tässä koko laitteessa joku vaarallinen osa. Ja mulle selvisi, että täällä on joku akku, siitä voi ehkä valua jotain, otetaan koko akku pois. Me ei tarvita sitä tässä projektissa. Ja niistä syntyi ihan käsittämättömän upeita robotteja, laitteita, koneita, laivoja. Muistaakseni joku teki vielä joulupukillekin kengät, joilla pystyi hiippailemaan sorassa, ettei kun aina ei ole lunta, niin pukin hienot nutut menee muuten pilalle. Ja tämä siis kesti meillä niin kuin yli puoli vuotta. Mä olin ajatellut, että ehkä pari viikkoa ja sitten tehdään jotain muuta, mutta projekti vei mennessään. Ja täytyy sanoa, että siitä päivästä asti mä olen uskonut, että ihan pienetkin pystyy monenlaisiin asioihin, myös tähän teknovärkkäilyyn. Mitä meidän pitää ottaa huomioon, jos me puhutaan 1-vuotiaista, 2-vuotiaista, jotka lähtee mukaan tai joiden kanssa lähdetään kokeilemaan tämmöistä värkkäilyä, niin muistetaan, että ne on pieniä lapsia. Ei me oleteta 2-vuotiaalta, että se pitelee kynää täydellisessä kynäotteessa tai esimerkiksi kirjoittaa täydellisiä numeroita tai edes piirtää kuvioita. Hän saa olla vielä semmoisessa motorisessa kehitysvaiheessa, että hän käyttää isoja liikkeitä, piirtää ehkä mieluummin valtavalla liidulla kuin sillä pienen pienellä lyijykynällä. Niin samalla tavalla meidän pitää motorisesti niillä värkkäilymateriaaleilla tukea sitä juuri sen hetkistä motorisen kehityksen vaihetta. Eli meidän täytyy miettiä, että jos me halutaan oikeasti ruuvata jotain tai vasaroida jotain tai purkaa jotain, niin saadaan me jostain tarpeeksi isoja ruuveja vaikka sen lapsen käteen sopivaksi. Tai saadaan me sellainen työkalu, joka mahtuu lapsen käteen, ei ole liian painava tai ei vaadi liian niin kuin pieneen asiaan keskittymistä. Ja tämä on ihan mahdollista, koska meillä on mielikuvitus apuna, eli me voidaan vaikka itse luoda niitä työkaluja jo lähtökohtaisesti siihen askarteluun ja työskentelyyn. Toinen ilmiö ja asia, mikä me kaikki tiedetään, että pienillä on tyypillistä, niin he on vielä hirveän kokonaisvaltaisesti siinä oppimisen ja leikkimisen tilanteessa, eli he käyttää koko kehoa, kaikkia aisteja, niin miten me saadaan esimerkiksi kuuloaisti mukaan teknovärkkäilyyn? Onko meillä jotain teknisiä laitteita, joissa me voidaan myös pysähtyä kuuntelemaan? Syksyisenä aamuna päiväkodissa, kun aurinko ei ole vielä noussut, sammutetaan valot ja kokeillaan, että mitäs näistä meidän välineistä kuuluu, kun me vaikka
laitetaan jokin asia päälle. Naksahtaako se? Piippaako se? Vai onko se vaan ihan hiljaa, mutta ehkä se väläyttää jonkun valon? Voidaan me kokeilla niillä materiaaleilla, millä me halutaan työskennellä, että minkälainen ääni tästä piipurassista kuuluu, kun mä pudotan sen pöydälle. Tämä on itse asiassa hauska piipurassi, koska tämä myös pomppaa takaisinpäin, kun tämä on laitettu spiraalille. Voidaanko me maistella teknovärkkäilyyn tarkoitettuja materiaaleja? Mikä on tarpeeksi turvallinen sellainen asia, mikä kiinnostaa lapsia, mutta joka olisi ihan kiva laittaa suuhun? Esimerkiksi iso folioarkki ei tasan varmasti aiheuta mitään vaaraa lapsille, vaikka se jonkun suussa ehtisi käydäkin. Tai mikä on sellainen tapa käyttää paristoja, jos me siis halutaan energiaa virtaa niihin laitteisiin. Miten me suojataan se paristo niin, että se on ihan turvallinen siinä toiminnassa mukana. Miten ne ruuvit tai naulat, jos niitä käytetään, niin onko ne semmoista metallia vaikka, että siitä ei liukene suuhun mitään? Todennäköisesti on. Ja nämä on ihan hyvä vaan miettiä valmiiksi, koska sitten ei tarvitse sanoa, että älä tee noin tai älä käytä sitä noin, älä vaan laita sitä nyt suun suuntaan. Ihan samalla tavalla nykyään, kun me ei enää pelätä, että apua lapsi imeskeli maalipensseliä maalatessa, niin samat säännöt pätee teknovärkkäilyssä. Ei meidän tarvitse pelätä niitä laitteita tai välineitä. Miten me hyödynnetään taktillista aistia, eli tämmöistä kehon kokemusta liikkeestä ja toiminnasta? Miten me tuetaan siinä teknovärkkäilyssä sitä, että lapset saa koko keholla kokea sitä toimintaa? Aika usein ehkä katsoo tuolta maailmalta tämmöisiä teini-ikäisten makerspace, eli teknovärkkäilypaikkoja, niin aika tiiviisti peppu pysyy penkissä ja siellä istutaan pöydän ääressä. Mutta meillä on hei Suomessa päiväkodeissa tämmöinen mahtava mahdollisuus, että kaiken voi kaataa lattialle. Me voidaan laittaa tuolit pois ja ottaa matalia pöytiä, joiden ääressä saa toimia ja tepsutella ja kiertää ympäri. Tämä myös mahdollistaa sen, että kun lapsi oivaltaa tai saa idean vaikka, että hei, hän haluaisi, että tämä robotti pyörii ympäri, niin se koko lapsihan pyörii ympäri, kun hän havainnollistaa sitä mielikuvaa ja sitä ajatusta siitä toiminnasta. Ihan viimeisenä asiana mä toivoisin, että me mietittäisiin tämmöistä asiaa kuin toisto ja uudelleen tekeminen ja kokeminen. Eli ihan samalla tavalla kuin missä tahansa pienten lasten toiminnassa, niin pieni lapsi keskittyy, hahmottaa ilmiöitä pienempinä osasina, kun me ehkä aikuiset aina muistetaan. Joten olisiko meillä mahdollista sen teknovärkkäilyn kanssa pitää ne välineet esillä pidemmän aikaa, antaa lasten palata niiden pariin, lähteä tekemään jotain muuta, kokeilla uudestaan, jatkaa niitä prosesseja. Lapsilla on luontaisesti tämmöinen kyky, että he tavallaan, niin kuin insinöörit sanoo, että tehdään prototyyppejä, eli yritetään tehdä se malli, joka toimii vihdoin niin kuin me ollaan aikuisena ajateltu. Ja me aikuiset ehkä niin kuin liian nopeasti halutaan nähdä se valmistoimaa malli, mutta lapsi jaksaa tosi pitkään kokeilla, korjata, muuttaa, kokeilla uudestaan. Sitten tulee itse asiassa tarina, siitä tulee siitä tavasta olla ja vuorovaikuttaa niiden teknologisten välineiden sekä lasten toistensa välillä. Niin siitä jo tulee semmoinen niin kuin olemisen tarina sinne päiväkotiin. Ja aika usein me huomataan, että vaikka sitten olisi rukkas ja hanskakausi ja ehkä me ei voida ottaa niitä teknovärkkäilymateriaaleja kaikkia mukaan ulos, niin kyllä niistä lapsista huomaa, että he jatkaa sitä robottileikkiä tai leikkiä, missä valo syttyy ja sammuu. Ihan vaikka sitten lopulta ilman sitä varsinaista teknovälinettä siinä välissä. Eli koska meidän lapsilla on kuitenkin mahtava mielikuvituksen kyky ja taju myös kuvitella ja ajatella se tehty toiminta uudestaan siihen omaan toimintaan. Niin annetaan heille mahdollisuus myös niin kuin omalla tavallaan ja omalla tyylillään jatkaa ja palata siihen toimintaan. Ei suunnitella vaan semmoista yhden kerran, nyt me saatiin tämä ledikynttilän lamppu syttymään, että nyt ollaan valmiita ja pakataan kaikki tavarat pois.